Mooses Mustonen nyt on pelittyä vastaan matsi takana ja jatkoajalla tuli siitä voitto. Minkälainen on sun asiantunteva analyysi tuosta tännillä matsista? No ei se mikään kauhean hyvä matsi ollut. Pelattiin viimeinen erä hyvin, mutta oikeastaan ensimmäiset puolitoista erää vaan katteltiin ja odoteltiin, että oli huono valmistautuminen ja näin, mutta siitä hyvin pystyttiin lataa uudestaan ja tarttua taas peliinkin. Siinä ensimmäinen erä jouduttiin keskeyttämään vähän ennen aikojaan. Siinä jäi melkein 5 minuuttia pelattavaa siihen ennen toista erää. Vaikuttaako se mitenkään pelaajan tekemiseen, kun se joutuu sitten pikkusen pidempään pelaamaan putkeen? No ei se vaikuttanut. Oikeastaan se oli meille parempi, että se kongi löi. Että me oltiin sen verran unessa tuossa alussa, että se oli meille oikeastaan ihan hyvä, että päästiin koppiin ja taas miettiä asioita. Mutta se oli hyvä näin. Siinä oli pelaajan turvallisuus niin kuin riskin ja sen takia laitettiin poikki. Tänään sitten taas pelattiin nyt jatkoaikaa ihan oikeastikin, kun varsinainen peli päättyi 3-3. Hirveästi ei tänäänkään 3-3 vastaan peliä pystytty pelaamaan, mutta eilen pikkusen enemmän, niin miltä se tuntuu pelaajan näkökulmasta? No siis ihan niin kuin mielenkiintoiselta, että sanotaanko näin, että siellä on niin paljon tilaa, että ei siellä pitää koko ajan sijoittua oikein ja olla pelisisällä, että siinä pieni vähäkin jää väärälle puolelle, niin siinä tulee pahoja tilanteita, että se on paljon sijoittumisesta kiinni. Tässä on nyt harjoituskauden peli takana, niistä 4 voittoa ja 2 tappioa. Ei nyt tietenkään noi tulokset ole se tärkeä asia, mutta miten sä näet, että joukkueen peli on kehittynyt tässä harjoituskauden aikana? No mun mielestä se on mennyt nousijohteisesti, että niin kuin ensimmäisestä pelistä niin kuin lähtien koko ajan käyrä ylöspäin, että on niin kuin niitä sovittuja juttuja joukkueen kanssa, mitä ollaan tässä sovittu, niin niitä on alkanut koko ajan näkyä ja koko ajan se viisikon yhtenäisyys toimii paremmin ja paremmin. Että nyt tämä oli nyt tämä eka puolitoista erää vähän heikkoa, mutta muuten se on ollut kyllä hyvä. No tässä on muutama päivä nyt sitten aikaa ennen kuin kausi alkaa 16.9. Tutoa vastaan. Mites nämä muutamat päivät tässä nyt käytetään? No siis tietysti levätään, mutta huomenna taitaa olla meillä joku pikku sauna-ilta, että siellä sitten ollaan vähän, kohotetaan team spiritin ja sitten oliko meillä taisi olla jotkut lääkäri nämä testit tai jotkut sellaiset. Sitten vaan levätään ja valmistaudutaan ensi viikkoon. Ei muuta kuin tsemppiä sitten kauden alkuun ja kiitos haastattelusta. Kiitos.